Mun suunnitelma on tää. Mä syön ruoan. Mä hyppään bussiin. Mä saavun Hansaan. Mä menen varmaan normaaliin. Jos normaalissa ei ole hyvin LED-valoja, niin sitten mä menen Klasuun. Mä ostan valot. Hyppään bussiin. Tuun Lietoon. Jään S:n kohdalla pois. Käyn hakee irttereitä. Ei. Kävelen kotiin. And then mission complete. Are you in? Come on everybody. Missio alkaa. Viime hetken change of plans. Mä otan Minionin mukaan. Niin mä en meikää yksin. Mut nyt me puetaan, koska kello on 3:07 ja bussi on kello 4:03 tossa alhaalla. Leo haluais kuulla mun mission. Tää on niinku meidän goal. That's the plan. What you say about the plan? Mä en nähnyt mitä sä teit, mä katoin toiseen suuntaan. We made it into the bus. We're on our way to the Hansa-kortteli. Toi tarkoitti sitä, että mä oon perillä. Se on tuolla. Meidän kohde on tuolla. Oikeastaan roadmanit. Me oltiin jo luovuttamassa. 5 metriä. Tää on aika paljon. Se on tosi paljon. Mulla oli salee tää sama. Niin. En mä huolella 4 senttiä. metriä. Joo, let's go to the kassa. Me löydettiin nyt mitä me etittiin. Eli ne LED-valot. Ja nyt me halutaan sidequestailla lisää, niin me mennään nyt kiertelemään vaan, koska ei no että me tultiin niinku puoli tuntia tänne bussilla ja nyt me vaan löydettiin ne LED-valot heti. Että meillä on nyt semmoinen olo, että meidän inner mission on niinku suoritettu. Me voidaan vähän sidequestailla. Update, me sidequestailtiin vaan yhdessä kaupassa. Ja sitten bussi meni joku 3 minuuttia ja sitten se olisi ollut pysäkillä, niin me hypättiin tähän bussiin ja nyt me ollaan bussissa. Ja sitten me mennään hakekarkit. Yes. Showroom boy, showroom. Ja tuolla on karva. Mä en saanut sitä impostia. Nyt mä sais... It's the imposter. Look at it. It's pretty cute. Hei, älä mene kameraa karkkuun, ne vaan kattoo sua. It's pretty cute. It's pretty cute. Mä katsoin, että paljonko noin Reese's Minis maksaa. Ei mä haluta Reese's Minis. Sä et saa sit palkkaa, bro. Koska... I'm feeling fuzzy. Sä tehty nyt. Bro. Nähdään kun me interlokataan meidän Toes in the Illuminati kokouksessa, koska Leon kädet jääty. Mut ihan ulkopuolella. No ei jäädy enää. Mun jääty, täällä on kova. Kyllä mä tulin, kerro! En. Kerran lumikin on siellä paljon. Niin, mut se mitä mun piti sanoa oli se, että we're headed home ja sitten we're gonna complete the mission by putting the LED lights on the ceiling. Pitää tehdä uhrauksia. Mun pitää tehdä uhrauksia mun naaman ja mun korvien suhteen, koska mun
Bro, kato mun käsi, mulla on Korvat pysyy lämpiminä, mutta naama ei. Nyt pitää tehdä uhraus kuulokkeet musiikit pois. Sulla on forehead reveal. Siltikin koska... Noin. Yes. Nyt mun naama ei jäädy. Mä tein ton sama uhrauksen kaupassa. Meidän pitää vähentää chillata. Ei vaan siivota. Siis mun visio on se, että mä laitan ne ledit tonne seinälle tonne ylös. Okei, ost est. Irtonamuja. Pepsi Max. Okei. Niin täällä mukaan tuli tää johto, mikä on siis niinku lapselle, tai niinku naurettavan lyhyt. Ja sitten tää, mitä on 5 metriä tätä LED-nauhaa. Ja sitten tää kaukosäädin, mistä saa monta eri väriä, mutta mä nyt yritän avata sitä, koska mä haluaisin... Oh shit! Siellä oli batteri. Sä näytit hirveen pelokkaalta. No koska mulla meni sipsi tänne hampaan väliin. Tää näyttää videoa siis. Mut we gotta clean up the desk! Hei! Mitä? Mitä? En tiedä mikä toi joi. Onko sä käynyt upside downissa vai mistä siitä tulee? Joo, mä kävin upside downista siksi vaan. Eiköhän nää heti päälle. Disco, party. This is so cool. Mitä mä edes etin? Sitä remotea, ettei nää vilku nyt koko aikaa. Nyt sun pitää tulla pois siitä Leo, siitä tuolelta. Hoppala! Siinä olohuoneessa siinä viuhoja. Therefore my Mitä? Film The Sick Father. He's sick. He's very sick. En kovin pitkään, mutta kun mä laitan sen tänne tuolta pöydältä, sit mä laitan sen tän niinku yli, kun mun piti aluksi laittaa. Mut onkohan toi ees lyhyempi tää? Niin ehkä täällä me saadaan se tunne ylös. No sä kokeilin perästiin. On semmonen. Joo. This is the part where we parkour. Parkour. Papi, tää meinaa lähtee täältä. Johdot näkyy. No johdot näkyy tuolla. Okei. Kato, am I a genius or a genius? Ulala, mitä? Okei. Otanko Kyllähän toi mä niinku tästä toimii. pois? Onneksi papi on olemassa. We love him. Thank you papi. Okay. This looks serious. Don't do this at home. Don't look this at home. Ai, se tuli tänne. Getting it close up.
Tää on hyvä kuva, kun mä grunnaama vaan väykkyy todella. No jees. Tää on niinku mitä ledit näkee. Tippuatte ledinauha siis. No mä en ihan luota tohon. Brrr. Tää kun loppuu kesken, sit se on aina jääs, mut... Hei. No kyllä se tavallaan kesken tuot toiseltakin puolelta, mut... Se oli hyvä pointti, Leo. We have LED lights! Se kuulosti ihan Michael Jacksonilta. Ja nyt mission is complete. Se tuli aika hyvä. Ainoa vaan, että se loppui niinku tuolta kesken, mutta niinku ihan vaan ton verran. Ja no tuolla obviously on toi roikkunauha, mut sit mä otan varmaan noi vinyylit alas, koska ne ei sovi siihen. Onks sulla any last words? Tän valonkaan pitäis kuunnella se Rihanna yksi albumi, mikä toi se on joskus 2000. En muista. The last words. Tykkää videosta.